Mä teen työtä kotona. Mä teen työtä kotona tai Mä teen tuota kotona. mä teen etätyötä. I do remote work or distance work. Joo. Mä teen etätyötä. Mä laitan vähän. Näkyykö tämä tarpeeksi iso? Joo, se on ok. Joo, no niin, hyvä. Ja nyt on 24.9. Syksy on pitkällä. Onko siellä lehdet jo pudonneet? Joo, yeah. Mutta tänään on tosi aurinko paistaa ja tosi kumma. Joo. Onko kuuma vai lämmin? Lämmin, joo. Tosi lämmin ja aurinko paistaa. Millainen fiilis sulla on? What kind of mood? Haluaisin ulos, koska se on päivän pimeä sun. Joo, koska pimeä tulee aikaisin. Pimeä tulee aikaisin, siksi mä haluaisin menen ulos tänään ja nautan aurinkoa. Joo, haluan nähdä auringon ennen kuin tulee pimeä. Haluan nähdä auringon ennen kuin tulee pimeä. Kyllä. Ja nyt on, koska vähän me menemme kohti joulua. Jouluna on kaikista pimein ja sitten taas alkaa tulee valoisaa, mutta nyt step by step on pimeämpää. Joo. Minä kävin jo päivällä lenkillä. Tiedätkö, mikä on lenkki? Joo. Joo. Minä kävin jo päivällä. Ajattelin ihan samaa kuin sinä, että haluan nähdä valoa. Joo. Ja illamessassa. Joo. Ja sitten tänään täytyy siivota paljon, koska huomenna meillä on asuntonäyttö. Tiedätkö, mikä se on? Asunto nauta. Joo. Onko sulla vuokaa? Joo, ei. Mulla on oma asunto ja tämä on tosi vanha talo ja nyt me myymme talon naapurin kanssa. Tiedätkö, mikä on paritalo? Joo. Joo. Meillä on kaksi asuntoa tässä yhdessä ja huomenna yksi perhe tulee katsomaan tämä asunto ja naapurin asunto. Joo. Nyt tänään täytyy siivota. Aa, no niin. Joo. Että on siistiä huomenna. Joo. Mutta meillä on tänään ja tällä viikolla Gimarassa teema terveys ja hyvinvointi. Joo. Ja haluaisitko sä, onko sulla toiveita, mitä tästä teemasta sä haluaisit treenata? Haluatko reagointia tai kertomista tai mielipidettä? En tiedä. Mitä sinä ajattelet? No me voidaan tehdä vähän kaikkea. Katsotaan, mitä ehditään. Joo. Joo. Me voidaan ehkä ottaa täältä vaikka reagointeja ensin. Eli kun on terveys ja hyvinvointi, niin täällä on tällaisia warming up lämmittelykysymyksiä. Ja otetaan tästä... Me voidaan tehdä niin, että minä kysyn sinulta ja sinä kysyt minulta. Joo. Ja mä voin puhua paljon asiat terveys
aiheistaansa, mutta en tiedä paljon sanastoa tupakko tai tupakkaton. Smoking? Joo, tupakka. Tupakka joo. Ja verbi, se on niinku tupakka. Tupakka on cigarette ja sitten tupakoida tai polttaa. Polttaa. Usein me puhumme vain, että poltatko sä? Poltatko sä? Poltatko sä? Joo. Do you have the good smoking? Joo. Poltatko sä? No. Joo. Hyvä. Mä kysyin sinulta jo, mikä fiilis sulla on, miten sä voit, mikä fiilis sulla on. Ja aina kun me tavataan, niin mä kysyn jotakin tällaista, mitä sulle kuuluu tai miten sulla menee. Mutta mä voisin kysyä, että... mä voisin kysyä vaikka kahvista, että piristääkö kahvi sinua? Pirittääkö? En ymmärrä mitä, mutta mä voi guessing, like addicted to addicted. Joo, se ei ole niin kuin, mä voin arvata, se ei ole niin kuin addiktoida, vaan se on, tekeekö kahvi sinusta energisen? Antaako se sinulle energiaa? Että sinä olet aktiivinen, iloinen, kun juot kahvia. Piristää. Make you feel energetic. Pirissikö? Excitement. Ehkä. Piristääkö kahvi sinua? No niin. Joo. Cheer up. Mitä sä sanot? Mä kävi ei piritä minua, mutta mä terveisin kävi joka päivä, jos mä olen toissa. Viikonloppuun mä en terveisi käviä. Normalisti mä pidän smoothista, koska ja smoothista voi piristää minua. Joo, eli kahvi ei sua erityisesti piristä, mutta smoothie ehkä jonkun verran. Mä itse myös tykkään juoda smoothie joka aamu. Mun mielestä se on hyvä aamupala. Joo. Se on, joo. No kysy minulta jotakin. Mitä suu hävettää? En tiedä mitä hävettää. Hävettää. Shame. Be shamed. Mikä sua hävettää? Jännittää. Mitä jännittää? Be excited. Jännittää. Mikä jännittää. Sua jännittää? Hävettää. Joo. Kysytkö minulta? Which joo. One you ask me? Jännittää vai hävettää? Which one you want to ask? Jännittää. Jännittää. Mikä sua jännittää? No... normaalisti mua ei jännitä. En ole persona, joka jännittää. Mua ei usein jännitä, mutta jos matkustan lentokoneella, mua jännittää vähän. Se on hyvä. Sitten se ei... koska paljon on ihmisessä, mitä se on, pelkäävät. Joo. Monet ihmiset pelkäävät. Yeah. Joo, mutta jännittää vähän vähemmän.
Joo. No, onko sulla joku asia, mikä sua pelottaa? Pelottaako sua joku asia? Terve Dagpa, tervetuloa mukaan. Se Pelottaa. oli tämä pelottaa. Be scared. Mikä Joo, sua? mä pelottaa paljon pimeä asioita. Aha. Ja sitten kun olen pieni, mä tarvitsen pallo. Mä en voi sammuttaa valo, kun nukuin, koska mä paloitin pimeä. Okei, tarvitsin valot, kun mä nukuin, Joo. koska mä pelkäsin pimeää. Mä pelkäsin pimeää. Mua pelottaa pimeä ja silloin kun mä olin pieni, mä tarvitsin valot, kun mä nukuin, koska mä pelkäsin pimeää. Se on hieno lause. Hyvä. No niin, Dagpa, moi. Moi, moi, opintoja. Terve, Anteeksi. terve. Missä? Kiva. Minä muassa, anteeksi. Joo, hyvä kun sain sinut kiinni. Mitä kuuluu, Dagpa? Onko Hyvä, hyvä. kaikki? Joo. Kaikki hyvin minun kanssa. Entä sinulla? Kiitos. Kaikki on oikein hyvin. Mä kysyn sinulta yhden warming up-kysymyksen. Miten sinä voit tai miltä sinusta tuntuu tänään? Kyllä. Mitä sinä, anteeksi? Miten sinä voit? How are you? Ja sitten miltä sinusta tuntuu? How you feel? Kyllä. Minä olen tosi hyvä. Ja tuntua iloinen. Minä olen Tunnen. iloinen. Joo, sä voit Hyvä ja sanoa. iloinen. Joo, tunnen itseni iloiseksi. Iloiseksi. Tai mä olen iloinen. Sinulla on, Dagpa, tosi kaunis kukka siellä takana. Onko syksyn lehti? Kyllä. Minä olkona, kotona olkona. Joo, sinun pihalla. Kyllä, minä olen pihalla nyt. Joo, mä ajattelen, se on ehkä villiviini, wild wine. Onko se? Kyllä. Joo, villiviini. Vilviini, kyllä. Tosi kaunis, kun on syksy. Kiitos, kiitos. Joo, Joo, hieno. kaunis, kyllä. Hyvä. Joo, tänään puhutaan terveys ja hyvinvointi ja nyt mennään tänne reaktioihin. Ja nyt mä haluaisin saada teiltä nopean reaktion näihin asioihin. Mulla on täällä repliikki ja An reagoi. Sitten An sanoi joku repliikki ja Dagpa reagoi. Sitten Dagpa sanoo jonkun repliikin ja sitten minä reagoin. Katsotaan, miten menee. Ja otetaan sillä tavalla, että An, mitä sä sanot, mitä sä vastaat, kun mä sanon, että onnea. Anteeksi. Odota. Onnea. Ei ole, ei ole. Terve. Lähellä, mutta Joo, ei. terveys, terveys. Terveydeksi. Terveydeksi. Joo, se on Terveys. terveydeksi. Joo. Ja se verbi on aivastaa. Aivastaa. Jos mä aivastan, kun mä aivastan, sä puhut terveydeksi. No niin, nyt An, ota joku täältä. Ja sitten Dagpa reagoi, mitä An sanoo. Kiitos. Ole Ota hyvä. Okei, se on ihan ok, mutta ota An joku täältä listalta. Kiitos, on liian helppo. Terveydeksi. Ota ihan, mä sanoin achiu,
Joo. I have used joo, this. Joo. Joo. Ja terve Dexi. Ja sitten... anteeksi, että mä en kuunnellut sinua. Anteeksi, että mä en kuunnellut sinua. Mitä sä vastaat? Okei. Anteeksi, että mä en kuunnellut sinua. I'm sorry, I didn't listen to you. Yes, then what could I say? I don't know. Ei se mitään. Oh, ei se mitään. Kyllä, ei se mitään. Ehkä. Tai... Mutta no tavallisista, joka anteeksi ei miten sanoi oikea. Niin, onko? Se voi olla. Okay. Mutta jos sinulla on probleema, sinä haluat, että an sanoo uudestaan, anteeksi, mä en kuunnellut sinua, tai sä haluat, että an kuulee, mitä sä sanoit, niin mitä sä sitten sanot? Kyllä. Anteeksi, ei mitään. Niin. Ei se mitään. Mä voin toistaa sen. Okei. Se oli tärkeä esimerkki. Niin, kyllä. Se oli, joo, mä voin toistaa sen, se oli tärkeä asia esimerkiksi. No, sano Dagpa jotakin minulle, joku okay. näistä. Mun sisko sai vauvan. Oo, onneksi olkoon. Hieno juttu. Oletko sinä olet nyt eno? On, tosi. Vau, wow, hieno juttu. Hyvä. Otetaan vielä yksi reagointi. Se oli hyvä. Hei An, sä olet joo. vähän myöhässä. Mitä se on? Viimeinen. Sä on... Ei, miten? Odota. Anteeksi. Sä oot muhassa. Tulee. Mä ajattelen, että sun täytyy ehkä pyytää anteeksi, koska mä odotan sinua ja sinä olet vähän myöhässä. Mitä sä sanot? Ei, mutta sä oot muhassa. You are late. You are late, yes. Sitten joo. Mä... Joo, tulee. Okay. Joo, mutta jos sä pyydät esimerkiksi, että anteeksi, että mä olen myöhässä. Mikä oli probleema, An, sulla, että sä olit myöhässä? Mä unohtan äiviä sisään. Ajan. Joo, äijä. Joo, mä unohdin ajan. Joo, okei. Okay. Vielä yksi, An, ja Dagpa reagoi. Kyllä. Itkata. Minua itkata. Okei, okay, sä voit, An, reagoida. Dagpa itkee. Hän itkee paljon. Mitä sä sanot? Anteeksi, mitä mä voin auttaa? Joo, miten mä voin auttaa? Tämä joo. Se on hyvä. Joo. Miten mä auttaa? Miten mä voin auttaa? Miten voi. Voi kysyä, mikä hätänä? Mikä hätänä? Joo, sano An vielä yksi. Mun hammasta säkee kämmäläisti. Mitä Dagpa sanot?
Anteeksi, minä soita lääkäri Hamas. Soita lääkärille, soita hammaslääkärille. Soita hammaslääkärille. Mitä sä sanot, kun sä haluat olla, you feel a little bit sad because of her? Maybe anteeksi voi olla. But you didn't do anything wrong. Kyllä. It's only teeth. Mitä sanoin? Vaivaa. Voi. Voi että. Minä soitan hammaslääkäri sinulle. Minä soitan hammaslääkäri. Tai voitko, mitä tarkoittaa, tarvitsetko apua? Joo, sekin sopii. Tarvitsetko apua? Se on ihan hyvä. Joo, voi ei. Onko se paljon kipeä? Onko se tosi kipeä? Kyllä. Voi. Kyllä. Miten apua? Niin, miten voin auttaa? Miten voin auttaa? Kyllä. Joo. Okei, mennään tänne reaktioihin. Nämä on aina ihan hyviä. Nyt mennään ensin apteekkiin. Ja Ann, sä tarvitset jotakin apteekista. Joo. Ja sä pyydät, että ystävä auttaa. Mitä sä sanot? Anteeksi, mun sulku on pimeä. Mitä lääkäriä mä voi ottaa? Mikä on pimeä? Kurkku. Kurkku on kipeä. Mikä lääke auttaa? Joo. Kurkku on kipeä. Mikä lääke auttaa? Joo. Onko kaikki? Haluatko lisätä jotakin? Se on ok. Se riittää. Okei. No Dagpa, sä katsot kadulla, on joku auto. Onnettomuus, accident. Poliisi kysyy, mikä probleema siellä oli. Kerro. You saw everything. Okei. Se on tosi vaikea. Miten sanoit? Kaksi autoa esimerkiksi. Kyllä. Törmää. Nyt minä soitan poliisille. Okay. Joo. Tai anteeksi, tarvitsee apua, koska täällä auto, mitä tarkoittaa accident? Onnettomuus. Onnettomuus. Ja sisällä autona okay. I don't know how to say now. Minä en tiedä, mitä sanoin. Onko auton sisällä ihminen? Yeah, ihminen, paljon ihminen. Okay. Ihminen, Riikki. Ihminen mitä tekee? Ei reagoi. Ihminen tarvitsee, okei, maybe they are now suffering, or what, they are fighting, or? Aha. Eka, maybe they are fighting. I think there is, maybe they are also fighting, but auto-onnettomuus, this is car accident, they maybe crash, or yes, maybe car. There is pain. Kyllä. Mitä sanoi? Pain? I don't know. Kipu. Yeah, kipu, mutta this is something broken their body or something. Mitä sanoi? Joo. Sä voit sanoa, että he ovat loukkaantuneita. They have hurted. Okay. He ovat loukkaantuneita.
tahtyneita. Joo. Tuleeko joku, verta? Joku kuuluu. Joo. Ehkä joku kuuluu. On kuollut. Joku on kuollut. Okei, ehkä joku on kuollut. Joo. Auton sisällä ihminen tai ihmiset tarvitsevat apua. Tarvitsevat apua, okei. He ovat loukkaantuneita. Koska täällä on onnettomuus. Joo, ja ehkä. Auton sisällä on ihmiset tarvitsevat apua. He ovat loukkaantuneita. Eikä joku Joo. on kuollut. Voi olla on kamala, joku. Tosi kamala onnettomuus. Onnettomuus. Nyt tosi tarvitaan. Kamala. Niin. Nyt tarvitaan. Iso ongelma. Joo. Se on tosi kamala onnettomuus. Iso ongelma. Tarvitaan paljon apua. Nyt tarvitaan Kyllä. nopeasti apua. Kyllä. Tarvitaan nopeasti apua. Kiitos. Joo, hyvä. Sitten katsotaas. Joo, toi on ihan hyvä. Sä olet lenkillä ja katsot, että nuori nainen makaa tiellä. Sä et tiedä, mitä tapahtui, miksi hän makaa tiellä. Mitä puhut hänelle? En tiedä, mitä makaa on, mutta mä voin... Ante, voi tarvitsiko auttaa? Mä voin soittaa poliisia. Vai ambulanssi? Ambulanssi. Joo, anteeksi, tarvitsetko apua? Mitä sitten, jos hän ei puhu? Jos hän ei ymmärrä? Mitä sanoi hänellä? Joo, mä soitan ambulanssiin. Joo. Mä soitan ambulanssiin. Jos hän ei voi puhua, niin varmasti on hyvä soittaa ambulanssi. Ole rauhassa, mä soitan ambulanssi. Ehkä hän ei voi puhua. Joo. Joo. Hyvä, kiitos. Dagpa, sä olet, tiedätkö, tie on valkoinen viiva. Valkoiset viivat. On turvallista kävellä. Kyllä. Joo. Sä olet tässä paikassa, missä on merkki, saa kävellä. Tien yli on valkoiset viivat, mutta yksi auto tulee tosi nopeasti ja Kyllä. melkein nearly hit you. Okei. Okay. Ja sinä katsot, hän stoppaa, sinä katsot. Mitä puhut? Miksi sinä tuli nopeasti tällä? Kyllä, miksi sinä tulet nopeasti? Tänne. Sinä voit en katso ihmisiä on the kadulla. Joo. Voitko katsoa, että ihmisen kadulla. Jos sinä törmäät. Then miten teet? Mitä teet? Jos sinä törmät, mitä teet? Voit katsoa, että ihmiset ovat kadulla. Joo. Mä vaihdan tähän verbin näetkö. Näetkö. Kyllä näetkö. Että ihmiset ovat kadulla. Jos sinä törmät. Mitä teet? Kyllä. Did you see? Miksi tulet nopeasti tänne? Näitkö, että ihmiset ovat kadulla? Jos sinä törmäät, mitä sinä teet? Kyllä. Joo. Se on hyvä. Kiitos. No sitten Ann, sä Joo. menet laboratorioon.
mutta nyt sä olet tosi scared. Sä pelkäät tosi paljon tämä pistäminen. Sairaanhoitaja on paikalla, hän kuuntelee. Mitä puhut hänelle? That voice. Anteeksi, voisisko tehdä? Tehdä piimeä. Lempeä. Anteeksi, voisisko tehdä lempeästi, koska mä pelkään pistämistä. Kyllä. Anteeksi, voisitko tehdä tai pistää lempeästi, softly tai clearly, lempeästi tai varovasti, carefully, koska mä pelkään pistämistä. Joo, hyvä. Selvä. Ja Dagpa, sinä katsot ulkona pihalla. 10 vuotta tyttö polttaa tupakkaa. Hän polttaa tupakkaa. Ei ole hyvä juttu. Mitä puhut hänelle? Aha, voitko puhua? Sanoiko Anna? Älä tupakaa. Se on ei hyvä. Mä voin sanoa sun vanhemman, jos sä kauda tupakaa. Mä sanon sun vanhemmille, jos sä käytät tupakkaa. Kyllä. Mä kerron sun vanhemmille. Joo. Mä kerron sun vanhemmille, jos sä käytät tupakkaa. Joo. Ootko Dagpa vapaa? Sun mikrofoni on kiinni. Voitko puhua? Anteeksi. Joo, mä ajattelin, että sulla on ehkä kaveri siellä. Minä ei tiedä, minun mikrofon on kiinni. Aha, okei. Okay. Joo. Yksi sinulle, Dagpa, vielä. Tiedätkö, jos juo alkoholia? Kyllä. Hän ajaa autoa. Kyllä. Nimi on rattijuoppo. Rattijuoppo tulee sinun kodin pihaan. Kyllä. Ja sinä tiedät, kuka hän on. On tuttu persona. Sinä soitat poliisille. Kyllä. Mitä puhut? Hei, minä olen Dagpa. Minun pihalla siellä on joku, joka tulee. On joku, joka, mitä tarkoittaa, alkoholik? Rattijuoppa. Rattijuoppa. Ja hän tulee minun pihalla. Ja minä luulen, hän joi paljon alkohol. Olut. Paljon olut. Minä tarvitsen apua pois hänen minun pihallista. Joo. Että hän menee pois minun. Mene pois minun pihallista. Kyllä. Pihalta. Pihalta, kyllä. Pihalta. Joo. Hyvä. Sitten tehdään vielä ihan lyhyt tehtävä. Oliko Ann sulla joku asia esimerkiksi tupakasta tai
tai päihteestä, josta haluaisit puhua. Tässä tämä D esimerkiksi on sellainen, mistä voisit kertoa sun mielipiteen. Joo, tupakanpiihet. Joo. Mitä sä ajattelet tupakan käytöstä tai päihteiden käytöstä Suomessa? Kaksi minuuttia. Onko kaksi minuuttia? Mä voin ottaa aikaa joo, mutta nyt kun te ette ole heti menossa ykitestiin, joo, niin ei tarvitse olla niin tarkka siitä, mutta voin ottaa aikaa. Noin joo. Pari minuuttia. Mielestäni Suomessa nuori ihmiset käyttävät paljon päihteet. Esimerkiksi alkoholi tai tupakka. Se on tosi erilainen Vietnamissa. Minä en tiedä, miksi suomalainen nuori käyttävät paljon päihteet, mutta mielestäni, koska he ovat yksilöllinen tai tarvi on tosi kumma, siksi he tarvitsevat käyttävät tupakkaa. Mielestäni se on ei hyvä kautta liian paljon on alkoholi. Ymmärrän, että jos ymmärrän, että juhassa on ihmisen terveesi juoda alkoholis julassa, mutta mä mielestäni se on hyvä, jos ihmiset käydään liian paljon joka päivä. Mm. Saat vielä puhua vähän. Nyt on 10 sekuntia vielä. Mielestäni se on parempi, jos vanhemmat voi sanoi lapselle, miten kautta päihteet. Mm. Opettaa sellaista viisasta alkoholin käyttöä ehkä. Joo. Kyllä. Joo, eli mielestäni Suomessa nuoret ihmiset käyttää paljon päihteitä. Päihteet on kaikki, alkoholi, tupakka, huumeet, kaikki yhdessä päihteet. Päihteet, kyllä. Ja sulla oli Ann idea, että ehkä he ovat yksinäisiä tai on kylmä, pimeä talvi tai joku muu syy, siksi he tupakoivat paljon. Tiedä. Joo. Ei ole hyvä ja sitten on parempi, jos vanhemmat voivat sanoa lapsille, opettaa lapsille viisasta alkoholin käyttöä. Joo. Tuossa tuli vähän toistoa, että ehkä tuon voisi ottaa pois, koska se on tuolla jo yhden kerran aikaisemmin. Niin. Joo. Oliko helppo puhua, Anna? Ei, koska mä en tiedä paljon sanastoa. Joo. Joo. Onko joku sana, mitä sä haluaisit käyttää, mutta et tiedä? It's really bad for the like bad for lung, but I think it's too difficult, so probably just say like it's really bad for. Joo, keuhkoille. Se on tosi huono keuhkoille. It is really bad for lungs. Joo. Entäs Dagpa, oletko sä samaa mieltä? Mitä sä ajattelet? Olen samaa mieltä, kyllä. Miksi sä olet samaa mieltä? Koska alkoholi ja tupakka ei
ole hyvä itse, mitä tarkoittaa body? Se voi olla niinku keholle. Keholle ja henkilö, breath, henkilö. Ja hengitykselle. Hengitykselle. Paljon ihmiset sait cancel, koska se on, koska he tupakoidavat ja alkoholikovat. Joo, ja usein ne ovat yhdessä. Alkoholia, kyllä, alkoholia. Niin, kun juo alkoholia, sitten tupakoi myös usein kyllä samalla. And paljon lääkäri sanoi alkohol ja anteeksi, alkohol ja mitä tarkoittaa, this sanoi, this all kaikki together, mitä nimi on? This paita. Päihteet. Päihteet ovat hyvä. Lääkäri sanoi, paljon lääkäri sanovat. Voi sanoa vaikka, että päihteet eivät ole hyväksi. Ne eivät tee hyvää ihmiselle. Eivät ole hyväksi. Kyllä. Ei terve. Ei ole terve. Ei ole terve yhdessä. Ne eivät ole terveellisiä. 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 Eivät ole terveellisiä. Joo, kyllä, hyvä. Nyt me puhuttiin vähän, kerrottiin vähän päihteistä Suomessa. Tämä oli se tehtävä, josta oli kysymys. Ja nyt mä toivotan teille oikein mukavaa viikkoa. Ja jos mä haluan, että sinä olet terve, niin mitä mä puhun? Mikä on sellainen greeting? Terve. Mitä sanoin? We send greetings or what I say? Ensimmäiseksi hyvä viikonloppu. Joo, se on normaali. Se on normaali tervehdys, mutta jos mä haluan sanoa, että I wish you will be health and okay. Toivon voi olla tervesin. Joo. Onks Ann sulla idea? Okei. Onnea. Terveydeksi on se, jos sä aivastat, hachiu, mutta jos pysyt terveenä, stay health, tai sitten voi hyvin. I wish that you feel well. Voi hyvin. Hyvin. Joo. Nyt mä sanon teille, kiitos kun tulit ja kiitos. Voi hyvin. Thank you.